No niin, hyvää huomenta. Minun puolestani nimeni on Virpi Junnilainen, vaikka tuossa lukeekin Susan Mykrä. Minulla oli vähän tietokoneongelmia. Tervetuloa siis kuuntelemaan Lotta Svärd-säätiön infovebinaaria meidän tämän vuoden yhteisöavustuksista. Ja mikäli teille tulee kysymyksiä, niin tuolta löytyy tuommoinen questions and answers-kohta, jonne voi sitten kirjata niitä ja käsitellään niitä sitten sen jälkeen, kun Anne on pitänyt oman esityksensä. Tuossa näkyy mun puhelinnumero, eli jos teillä on jonkunnäköisiä teknisiä haasteita, niin voi olla sitten muhun yhteydessä, niin mä oon täällä taustalla toimimassa. Näillä sanoilla oikein paljon tervetuloa minun puolesta ja Anne, ole hyvä. Kiitos Virpi ja hyvää huomenta. Mun nimi on Anne Nurminen ja olen Lotta Svärd-säätiön toiminnanjohtaja. Ja tässä yhteisöjen rahoituskierroksella mun tehtävä on auttaa teitä jokaista onnistumaan mahdollisimman hyvän rahoitushakemuksen tekemisessä. Ja sitä varten nyt ollaan varattu tätä aamua, että käydään yhdessä läpi vielä semmoiset yhteiset asiat ja hyvät vinkit siihen, että miten Lotta Svärd-säätiön yhteisöiden rahoituskierros tänä vuonna toimii. Yhteisöavustushakuhan alkaa ensi maanantaina ja on auki suurin piirtein kuukauden. Palataan vielä siihen aikatauluun tuossa myöhemmin. Mä ajattelin, että käydään tässä ensin hieman semmoista yleistä asiaa, että mikä on Lotta Svärd-säätiön tarkoitus, miten meidän sääntöjen mukaisesti sitä rahoitusta me voidaan myöntää, ja sitten käydään vielä lopuksi tuossa nuo keskeiset asiat, että minkälaisiin kysymyksiin me säätiönä ollaan hakemassa vastauksia ja ratkaisuja meidän tulevan yhteistyömme kautta, ja sitten myös, että miten se hakemus siellä järjestelmässä tehdään. Me halutaan käydä tämä yhdessä läpi, koska Lotta Svärd-säätiön näkökulmastahan me ollaan siinä mielessä uudessa tilanteessa, että kun sitä mukaan, että meidän päätarkoitus edelleen on se, että me avustetaan Lottia ja pikkulottia niin kauan, kun he meidän tukea ja apua tarvitsee elämänsä illassa, ja yhteisöiden rahoitukset sitten tulee tässä mukaan vahvemmin tämän meidän tavoitteiden ja strategian rinnalla sitä mukaan, kun meillä niitä varoja siihen enemmän sieltä Lotista vapautuu. Mutta ihan lähdetään liikkeelle tästä, ja tosissaan kuten Virpi tuossa äsken sanoi, niin laittakaa kysymyksiä, ja tämän mun esityksen jälkeen ollaan varattu myös aikaa keskustelulle, että jos haluatte jotain kysyä, niin kysykää vain, koska todennäköisesti on varmasti muitakin, jotka samoja asioita sitten pohtii. Okei, lähdetään sitten liikkeelle. Ja säätiön säännöt määrittää siis sitä, että millä tavalla se meidän toiminta rakentuu. Ja Lotta Svärd-säätiöhän on Lottien perustama silloin, kun Lotta Svärd-järjestö lakkautettiin 1944, niin Lotat perusti säätiön sitä toimintaa jatkamaan. Ja Lottien perustama se isänmaallisuus ja yhteiskuntavastuun kantaminen on niitä meidän toiminnan tärkeitä periaatteita. Ja sääntöihin on kirjattu, ja säätiön tarkoitus on hyvin pitkälle tai täysin Lottien muotoilema, eli me toteutetaan sitä, mitä säätiön perustaneet Lotat ovat meiltä jälkipolvilta toivoneet, ja se meitä velvoittaa. Eli Lotta Svärd hengessä huoltaa ja avustaa Suomen kansalaisuutta olevia sodan tai muun kriisin johdosta tai sen seurauksista kärsimään joutuneita henkilöitä, jotka ovat kristillismielisessä hengessä toimineet koti- ja isänmaan hyväksi, tai sitten sellaisia yhteisöjä, jotka edellä mainittua tarkoitusta toteuttaa. Lisäksi
Säätiön tarkoituksena on avustaa naisten koulutusta toimintaan kriisitilanteissa sekä sitten Lotta-perinteen vaaliminen ja museo- ja näyttelytoiminnan ylläpitäminen, niin siinä on se, mitä me sääntöjen mukaisesti teemme. Sitten vielä, tämäkin on vielä meidän säännöistä, miten me sitten tätä tarkoitusta toteutamme, niin tuemme taloudellisesti, toiminnalla tai muulla tavoin maanpuolustustyötä ja arjen turvallisuutta. Ja nämä on nyt tämän rahoituskierroksen tärkeitä asioita, että millä tavalla tätä tehdään. Lasten ja nuorten kasvaminen yhteiskuntavastuuseen ja isänmaallisuuteen. Nämä on sääntöihin kirjatut nämä neljä bullettia, mitä tässä on. Lottien perinnön vaaliminen, Lotta-museon kehittäminen ja sitten muu säätiön tarkoitusta edistävä toiminta. Ja nämä on myöskin ne 4 kohtaa, joihin sitä rahoitusta voi saada. Ja me ollaan sitten meidän strategiassa linjattu se, että se pitkäjänteinen vaikuttaminen, ja jos on niin kuin se meidän tavoite, ja haluamme vaikuttaa sinne yhteiskunnan rakenteisiin se pitkällä aikavälillä ja sitten myöskin, koska se kriisin kohdanneet on siellä hyvin vahvasti siellä säännöissä, niin myöskin sitten semmoinen akuuttien kriisien kohdalla olemme niin kuin hyvin näppäriä ja nopeitakin sitten toimimaan. Ja me halutaan semmoista aktiivista ja avointa vuorovaikutusta, ja halutaan valikoida pitkäaikaisia yhteistyökumppaneita, jotka pystyy sitoutumaan samoihin arvoihin ja tavoitteisiin meidän kanssa. Nyt kun mä en tässä sen enempää mene siihen Lottien perintöön ja siihen, mitä se tarkoittaa muuta kuin tämän rahoitushaun näkökulmasta, mutta se, mikä siellä taustalla myöskin tässä yhteisöavustuksissa ja teidän toiminnan rahoittamisessa on taustalla, on se, että meidän tavoitteena on osaltamme rakentaa ja vahvistaa sitä maanpuolustussuhdetta ja tahtoa. Ja me ollaan pohdiskeltu tätä maanpuolustussuhdekuvaa, jonka maanpuolustuskorkeakoululla on rakennettu tämä malli, ja me ollaan mietitty, että mikä on se Lotta Svärd-säätiön rooli siinä suomalaisten maanpuolustussuhteen vahvistamisessa. Ja täällä taustalla oleviin asioihin me pyritään vaikuttamaan. Se yksilön maanpuolustussuhde syntyy siitä asenteesta, luottamuksesta, toimijuudesta ja osaamisesta. Ja me koetaan niin, että kun Lottien perintö on arvokas ja kulttuurinen henkinen perintö, me kannamme vastuuta siitä, että myös tulevat sukupolvet tietää ja ymmärtää sen Lottien työn merkityksen, niin sen myötä osaltaan niin vaikutamme siihen, että Suomi on puolustamisen arvoinen. Ja sitten tuolla varautumiskoulutusten puolella meidän siellä säätiön säännöissä on, että naisten kouluttaminen erilaisten kriisien varalle, niin me tuemme sitä varautumiseen, kriiseihin varautumiseen liittyvää koulutusta, jota toteutetaan säätiön taloudellisella tuella. Ja myöskin sitten meillä on se lasten ja nuorten avustaminen sinne sääntöihin kirjattu, ja hyviä keskusteluja ollaan käyty, että mitä se tarkoittaa se, että meidän tavoite on kasvattaa niitä lapsia ja nuoria yhteiskuntavastuuseen ja isänmaallisuuteen, niin oikeastaan siellä taustalla on ajatus juuri siitä, että meillä on paljon Suomessa lapsia ja nuoria, joiden asiat ei ole niin hyvin, mutta sitten jos ne siinä kasvun matkallaan kokee asioita, jotka tekee sen ympärillä olevan yhteiskunnan puolustamisen arvoiseksi, he pystyy kiinnittyä siihen meidän yhteiskuntaan yhteiskunnan jäseniksi, niin me siellä taustalla vaikutamme myös siihen, että se käsitys
käsitys valtiosta puolustamisen arvoisena, tässä on jotain mulle, niin se tausta-ajatus on täällä. Eli tämä on ikään kuin meidän oma viitekehys, mitä me tässä taustalla sit mietitään, kun me niitä hankkeita arvioidaan ja pohditaan, että olisiko tässä meillä jotain yhteistä. Sitten vielä yksi asia tähän taustalle ennen kuin mennään tarkemmin tuohon hakuun. Säätiötä perustamassa ollut Lotta ja pitkään säätiön toiminnassa mukana ollut Tellervo Hakkarainen omissa muistelmissaan kuvasi näin, että tämä on se maailma, missä me elämme ja meidän on yhdessä kannettava vastuu siitä. Ja me ollaan tätä nyt tässä pohdiskeltu. Meillä on toinen asia, mitä me aina kysytään tässä itseltämme, että mitä Lotat tekisi tässä tilanteessa. Ja se on yksi, mitä me tässä myöskin mitä hakemuksen arvioitsijat varmasti miettii, että onko tämä sellaista toimintaa, mitä Lotat tekisivät tänä päivänä. Ja tämä on myöskin sit se, että mitä me halutaan tästä Lottien perinnöstä tämän rahoituksen avulla jättää jälkeemme, on se, että me teidän kanssa yhdessä sitten eletään tässä ajassa, tässä maailmassa ja kannamme yhdessä vastuuta siitä. Ja sen takia niin kun me halutaan sit myöskin teidän kanssa, joiden hankkeita lähdemme rahoittamaan, niin myöskin sitten yhdessä ottaa vastuuta siitä tulevaisuudesta ja tämän hetken tilanteesta. Eli Lotat on aina ollut hyvin semmoisia ajassa eläviä, eteenpäin katsovia, oman vastuunsa kantavia, ja sitä me haluamme myöskin sitten tällä meidän yhteistyöllämme tästä eteenpäinkin olla. Tämä on tärkeä kuva. Nyt tässä on meidän strategia sinne vuoteen 2032, ja on kolme asiaa, jotka on niitä meidän tulevaisuuden strategisia tärkeitä tavoitteita. Tässä piirakkakuvassa näkyy meidän arvot, minkä mukaan me toimimme, ja myös niihin liittyvää yhteistä kosketuspintaa teidän kanssa haluamme niistä hakemuksista nähdä. Ja kaiken perustana täällä piirakassa on se Lottien työ ja perintö. Eli se tuo ikään kuin pohjan sille, että meillä on, että mitä ne Lotat tekisivät tässä ajassa. Naiset ja maanpuolustus ja nuoret sukupolvet on ne isolla tasolla ne meidän tavoitteet. Ja maanpuolustukseen liittyen se meidän tärkeä tavoite on se, että naisten vapaaehtoinen maanpuolustusosaaminen saadaan vielä nykyistäkin paremmin yhteiskunnan käyttöön. Ja se on se, mitä me pohdiskelemme, kun me niitä maanpuolustukseen liittyviä hakemuksia luemme, arvioimme ja niistä päätöksiä teemme. Sitten nuorten sukupolvien kohdalla, eli lasten ja nuorten kohdalla, tämä lapset ja nuoret on tullut uusimpana tähän meidän avustuskokonaisuuteen mukaan, ja tämä on Lottien tahto. Eli Lotat ovat toivoneet, että kun heistä aika jättää, niin Lotat sanovat, että me ajateltaisiin lapsia. Ja tämä on hyvin tärkeä toive meille, jota me haluamme noudattaa, ja siihen liittyvä tavoite on se, että nuoremmat sukupolvet kasvaa yhteiskuntavastuuta toteuttaviksi isänmaallisiksi Suomen kansalaisiksi, niin siihen tavoitteeseen me sitä rahoitusta, siihen suuntaavaa rahoitusta me myöskin sitten jaamme. Ja Lottien työ ja perintö on sitten se kolmas. Siihen liittyen meillä on Lottien työtä ja perintöä meillä omassa toiminnassa jo vaalii tämä Lotta-museo täällä Tuusulassa, jonka pihapiirissä tälläkin hetkellä täällä Virpin kanssa olemme, niin sitten ne rahoitettavat hankkeet, toivomme, että ne vastaa sitten siihen kysymykseen, että Lottien arjen neuvokkuutta osattaisiin hyödyntää ja siirtää eteenpäin nykyhetken vaatimalla tavalla. Viittaan siihen Tellervo Hakkaraisen tuossa edellisellä sivulla, että tämä on se maailma, missä me elämme, ja meidän on yhdessä kannettava vastuu siitä. Ja me uskomme, että
Lotilla on ja lottamaisella neuvokkuudella on paljon annettavaa tänäkin päivänä vielä ihan nykypäivän suomalaisille. Ja tämä onkin itse asiassa sitten yksi tärkeimmistä asioista, mitä me toivomme siltä hankkeelta. Eli kun siellä mennään kohta siihen hakemukselle, mutta kun valitset, että onko tämä teidän hanke maanpuolustukseen liittyvää, nuoriin sukupolviin vai lottien perintöön liittyvää, niin näihin kysymyksiin toivomme vastaavan. Siinä on semmoinen pieni kohta, jossa lyhyesti kerrot, että miten teidän hankkeenne vastaa tähän meidän tavoitteeseen. Ei tarvitse keksiä mitään uutta hanketta, vaan se voi olla teidän olemassa olevaa toimintaa, jota voimme lähteä tukemaan, mutta sieltä pitää löytyä ne yhteiset arvot ja tapa toteuttaa tätä meidän tavoitetta, koska nämä on ne asiat, missä me haluamme suomalaista yhteiskuntaa muuttaa ja paremmaksi tehdä. Hyvin yleinen kysymys, mitä mullekin on tässä nyt tullut alkuvuoden aikana, on se, että minkälaista summaa meiltä voi hakea. Ja siihen liittyen mä otin tähän nyt esimerkkinä viime vuonna tehdyt rahoituspäätökset. Ja kuten näette, niin rahoitussummat vaihtelee sieltä 100 000 tuonne 1000. Sitten on lisäksi tätä vielä pienempiä koululaisryhmien avustuksia esimerkiksi, mutta yhteisöavustuksessa summat liikkuu tällä välillä. Ja nyt sitten viime vuonna ensimmäistä kertaa tehtiin monivuotisia päätöksiä, jotka edelleenkin on mahdollisia hakea. Eli sieltä valikoitu viime vuonna 6 tällaista yhteistyökumppania, joiden kanssa haluttiin lähteä niin kuin pitkäjänteiseen yhteistyöhön. Eli näiden kautta nuo tavoitteet, mistä äsken keskusteltiin, niin viime vuoden haussa tuli parhaiten esiin maanpuolustuksen osalta se, että naisten vapaaehtoinen maanpuolustusosaaminen saadaan yhteiskunnan käyttöön. Ja lasten ja nuorten osalta valittiin 2 hanketta, joiden kautta sitten, mitkä parhaiten vastasivat siihen kysymykseen, että lapsista ja nuorista kasvaa yhteiskuntavastuuta toteuttavia isänmaallisia Suomen kansalaisia ja pystyttiin vaikuttaa siihen, että lapset ja nuoret kokee sen ympäristönsä puolustamisen arvoisena, niin sen takia täällä on nämä pitkät hankkeet, joissa on useampivuotinen rahoitus. Sitten on Kansallisarkiston lottien perinnön vaalimisen hanke, joka sitten on valtakunnallisesti erittäin merkittävä hanke sitten lottien perinnön säilyttämiseksi ja vastaamassa siihen kysymykseen, että miten sitä lottien neuvokkuutta voidaan siirtää tuleville sukupolville. No niin, sitten tähän vuoteen ja meillä talousarviossa on varattu varoja tälle vuodelle yhteensä 2 miljoonaa euroa avustuksiin yhteensä, mutta kuten tuossa alussa jo mainitsin, niin meidän kunniatehtävämme on avustaa lottia ja pikkulottia niin kauan kuin he meitä tarvitsevat ja niin kauan kuin heitä on. Ja sen vuoksi tästä meidän avustuskokonaisuudesta edelleen suurin osa varoista menee lotille. Mä uskon, että mun ei tarvitse sitä tässä selitellä, vaan me kaikki ymmärrämme sen, että lotat tarvitsevat kaiken sen avun, mitä he tarvitsevat, vaikka määrä väheneekin. Eli tänään meillä on elossa lottia pikkusen reilu 200 enää. Heistä nuorimmat täyttää ensi vuonna 100 vuotta. Ja sitten pikkulottia on pikkusen alle 2000, eli heistä nuorimmat täyttää tänä vuonna 90 vuotta. Ja lottien keski-ikä on jo 100 vuotta, taitaa olla ylikin, kun 27 syntyneet tosissaan on niitä nuorimpia. Mutta he on meidän kansallisaarteemme ja heitä me avustamme ensisijaisesti.
Yhteisöille rahoitusta on varattu 800 000 euroa ja siellä on muutamia kohtia, eli naisten kouluttaminen kriisien varalle ja sitten kriisin kohdanneet lapset ja nuoret, kuten tuossa mainitsinkin jo aikaisemmin, lottien perinnön vaalimiseen on varattu rahaa ja sitten muu säätiön tarkoituksen toteuttaminen sitten, että jos nämä meidän strategiset tavoitteet eivät ole ihan just ne, mihin se hanke osuisi, niin sitten perustelet sitä, että miten muuten se toteuttaa tuota säätiön tarkoitusta, jonka tuossa alkupuolella esitteli. Sitten tuossa Violetilla on vielä 2, eli syksyllä jaetaan sitten Lotta Svärd-stipendi, joka on 10 000 euron arvoinen palkinto lottamaisesta teosta tai hankkeesta. Siinä on erillinen haku sitten elokuussa ja sitten Pikkulotta-stipendi, joka on suunnattu koululais- ja harrastusryhmille, eli sillä tavoittelemme sitä nuorta ikäluokkaa pohtimaan niitä lottien arvoja ja tekemään hyviä tekoja, ja siihenkin on sitten erillinen haku olemassa, ja se on auki tuonne nyt alkuvuodesta sinne lokakuulle saakka. Eli hakemuksia voi jättää tässä pitkin vuotta. Jos olet saanut meiltä avustusta viime vuonna, niin ennen kuin voit saada uuden avustuksen, niin raportoithan sen edellisen hankkeen päättyneeksi. Mikäli edellinen hanke ei ole vielä päättynyt ja haette johonkin toiseen tarkoitukseen rahoitusta, niin sitten laittakaa siihen hakemukselle tieto, että tämä on erillinen hanke ja edellinen ei ole vielä päättynyt, mutta samaan asiaan, jos sama hanke jatkuu ja pyydätte tai haette siihen uutta rahoitusta, niin sitten se edellinen tulee olla raportoituna, että miten se raha on käytetty. Tämä vaan ihan nopeana muistutuksena. No niin, sitten käydään läpi nämä 4 eri kohtaa, mihin rahoitusta voi saada, eli kriisin kohdanneet suomalaiset lapset ja nuoret, maanpuolustukseen liittyvät avustukset, lottien perintö ja sitten se muu säätiön tarkoituksen toteutuminen. Lasten ja nuorten osalta tosissaan se säännöistä tuleva asia on se, että sääntöihin on kirjattu, että säätiö toteuttaa tarkoitustaan siten, että se tukee taloudellisesti omalla toiminnalla tai jollain muulla tavoin lasten ja nuorten kasvamista yhteiskuntavastuuseen ja isänmaallisuuteen. Tätähän me jo käytiin. Ja me tavoitellaan pitkäaikaista vaikuttavuutta, joka niin kuin säätiömaailmassa tarkoittaa sitä, että me pohditaan kysymystä, että mikä muuttuu, kun me tätä hanketta tuetaan, tai että me haluamme, että yhteiskunta muuttuu tässä yllä olevassa tavoitteessa parempaan suuntaan niin, että suomalaisista lapsista kasvaa aktiivisia, hyvinvoivia yhteiskunnan jäseniä. Ja koska me ollaan säätiönä valtakunnallinen, niin pääsääntöisesti rahoitus kohdistuu valtakunnallisesti vaikuttaviin hankkeisiin. Nuoremmat sukupolvet rahoituksessa raamina on 2 erityyppistä hanketta. Eli se rahoitus voi kohdistua suoraan lapsille ja nuorille. Esimerkiksi viime vuonna tuettiin vähävaraisten perheiden lasten harrastustoimintaa tai jotain muuta sellaista osallistumismahdollisuutta siihen voi hakea, ja tämä menee alaikäisille. Sitten voi olla tällaista välillisesti lapsiin ja nuoriin kohdentuvaa rahoitusta, jossa voidaan tukea sitten laajemmin sen nuorten ja lasten hyvinvoinnin edistämisessä sitä ammattilaisten toimintaa tai yleisesti jotain yhdistystä
yhdistystä tai tahoa, joka vaikuttaa sitten niihin lapsiin ja nuoriin. Ja siihen ei ole määritelty tarkemmin, että mitä se nuori tarkoittaa. Niin siihen ei sinänsä ole laitettu, että eri järjestöillä ja eri tahoilla on hieman erilaisia tapoja määritellä sit se, että mitä tarkoitetaan nuorella. Sitten naisten kouluttaminen kriisien varalle. Siihen liittyvät päätavoitteemme on siis se, että naisten vapaaehtoinen maanpuolustusosaaminen saadaan paremmin yhteiskunnan käyttöön. Meillä on todella paljon aktiivisia naisia, jotka ovat innostuneita parantamaan sitä omaa valmiuttaan ja miettimään, että miten toimisin erilaisia, miten voisin toimia, jos jotain sattuu tai jos ympäristössäni tapahtuu jotain. Ja vaikka me puhutaan aika paljon täällä maanpuolustuksesta, niin me kuitenkin pitäydymme Lotta Svärd-hengessä siinä, että meidän tuki kohdentuu aseettomaan vapaaehtoiseen maanpuolustustyöhön. Ja säännöissä nimenomaan sanotaan, että tarkoituksena on avustaa naisten koulutusta toimintaan kriisitilanteissa. Eli tämä rajaa meidän maanpuolustustyön ja naisten kouluttamista kriisien varalle nimenomaan, että Lotat ovat halunneet, että me koulutamme naisia tai tuemme ja mahdollistamme sitä naisten koulutusta. Sitten Lottien perinnön vaaliminen, ja tässä oikeastaan sitten se keskeinen kysymys on se, että mitä ne Lotat tekisivät. Ja nyt kun me mietitään noita lasten ja nuorten ja sitten naisten kouluttamista kriisien varalle, niin se on varmasti sellaista, mitä Lotat tekisivät myös tänä päivänä. Mutta perinnön vaalimisessa meidän tavoitteena on se, että se oikea tieto säilyy ja sitä välitetään eteenpäin koko Lotta-liikkeestä. Ja nyt kun meillä on itsellämme Lotta-museo ja noin 800 000 euroa vuodessa käytämme oman Lotta-museon ylläpitoon ja näyttelytoimintaan ja siihen, että meidän kokoelmat olisivat mahdollisimman laajasti saatavilla, niin se tietyllä tavalla jämäköittää sitä Lottien perinnön vaalimista, että me olemme se taho, joka niin kuin tutkii, tallentaa ja saattaa suuren yleisön tietoon sitä Lotta-järjestön, sen jäsenten ja Lotta Svärd-säätiön sitä kulttuuriperintöä ja historiaa. Ja ne hankkeet, mitä me haluamme Lottien perinnön vaalimisen osalta tukea, on se, että varmistamme sitä, että sitä arjen neuvokkuutta osataan hyödyntää ja siirtää eteenpäin. Eli oikeastaan se, mitä tällä rahoituksella haetaan, on se, että me saisimme ihmiset innostumaan siitä kysymyksestä, että hei, tässä tilanteessa mä toimin niin kuin Lotta. Että mitä kaikkea sellaista se voisi olla, että mietitään sitä Lottien perintöä, kuten Tellervo Hakkarainen tuossa aikaisemminkin jo aikaisemmassa diassa sanoi, että tässä ajassa, tässä maailmassa me elämme ja kannamme yhdessä vastuun siitä, niin meidän mielestä siihen liittyviä hankkeita etsitään tähän Lottien perinnön vaalimiseen. Mä olin itse mukana tuossa valtioneuvostolle ehdotusta tekevä veteraaniperinnetyön tulevaisuuden järjestämisen työryhmässä, ja mun mielestä siinä esityksessä, mikä valtioneuvostolle tehtiin, niin tuli hyvä suositus, ja me halutaan tätä myöskin omalta osaltamme toteuttaa, että kaikki veteraaniperinne, johon me myös Lottien perinnön vahvasti liimaamme, niin
kaikki uskaltaisi lähteä rohkeasti suunnittelemaan ja toteuttaa uudenlaisia käytännön toteutuksia ja kokeiltaisiin ja etsittäisiin uudenlaisia tapoja tehdä vielä nykyistä enemmän yhteistyötä erilaisten yritysten, yksityisen sektorin kanssa ja kokeiltaisiin uusia tapoja, miten se lottien perintö ja veteraanien perintö siinä samalla niin saadaan säilymään. Oma huolemme liittyy siihen aikaan, kun meistä täällä nyt töissä olevista mennään vielä sukupolvi eteenpäin, kun itsellä on vielä se oma kosketus siihen veteraanisukupolveen ja on tavannut veteraaneja. Omat lapset ei ole enää tavanneet tai heidän sukupolvensa hyvin vähän on tavannut enää veteraaneja, mutta sitten kun mennään siitä vielä yksi sukupolvi, että sitten se kosketus katoaa, niin millä tavalla se sinne tulevaisuuteen saadaan säilytettyä. Näin. Sitten vielä lyhyesti muu. Siellä on vielä 4. kohta, eli jos tuntuu, että oma hanke ei oikein ole se naisten kouluttaminen kriisien varalle, lapset ja nuoret tai lottien perinnön vaaliminen, kuten sitä äsken tuossa kuvattiin, niin siellä on myös sitten kohta, että voit hakea muu säätiön tarkoituksenmukainen toiminta. Ja silloin huolellisesti kannattaa lukea nämä säätiön säännöt ja säätiön tarkoitus, että istuuko se meidän hankkeemme jollain muulla tavoin tämän säätiön sääntöjen mukaiseen tarkoitukseen. Ja sitten perustelet sen. No niin, sitten hakuaikataulu. Yhteisöavustusten haku avautuu sinne Lotta-apujärjestelmään ensi viikon maanantaina. Ja hakemukset tulee jättää ennen kuin päivä vaihtuu 11. päiväksi huhtikuuta. Eli tämä taisi olla perjantai-päivä, niin siihen perjantai-iltana viimeistään niin hakemus tulee jättää. Emme käsittele myöhässä tulleita hakemuksia ja emme myöskään käsittele hakemuksia tämän haun ulkopuolella. Ja sitten tämän jälkeen hakemukset lähtee meidän hallituksen jäsenille arviointiin ja niistä sitten täällä meillä sisäisesti keskustellaan ja päätöksistä tiedotetaan viikolla 22, joka on sitten tuossa toukokuun loppupuolella. Ja sitten kun päätös tulee, myönteinen päätös siitä hausta, niin sitten maksatusaikataulua voi toivoa sitten vahvistaessanne sen tilinumeron ja myönteisen avustuspäätöksen siitä itse. Ensimmäinen maksupäivä on 15. päivä kesäkuuta, jolloin on mahdollisuus se myönnetty rahoitus saada. Onko meillä, Virpi, tässä vaiheessa tullut kysymyksiä ennen kuin mennään tuohon hakuaikatauluun? Eipä oikeastaan. Siellä yksi kysymys oli liittyen näistä meidän materiaaleista ja laitoinkin sinne, että jaetaan ne sitten tuonne meidän nettisivuille samalla kun jaetaan tämä tallenne tästä. Ja nyt tuli sitten täällä kysymys, että koskettaako vaade valtakunnallisesta toiminnasta kaikkia hakemuksia vai vain lasten ja nuorten toimintaa? Koskee kaikkia, eli me ollaan valtakunnallinen säätiö, niin ensisijaisesti ne niin kuin päähankkeet tulee olla niin valtakunnallisia, mutta me myönnämme myöskin pienemmissä määrin sitten alueellisia. Eli siellä on, jos mennään vielä tuonne, katsotaan noita viime vuoden esimerkkejä. Täällä on nyt esimerkkejä myöskin paikallisista, eli Sääksmäen, täällä on täällä on tietyt hankkeet, jotka on tietysti sen valtakunnalliselta vaikuttavuudelta on vaikkapa maanpuolustuksen osalta semmoisia vaikuttavampia, joilla on leveämmät hartiat
mutta sitten esimerkiksi Sääksmäen reserviläiset ovat saaneet meiltä avustuksen. Tässä Sääksmäen reserviläiset on tehnyt semmoista droonikeskusta sinne Sääksmäelle, ja sitten esimerkiksi täällä on Napapiirin maanpuolustusnaiset ja maanpuolustusnaisten Pohjois-Karjalan piiri, niin täällä aloitettiin uutta toimintaa. Niin täällä on myöskin sitten näitä alueellisia hankkeita, mutta niin kuin, koska olemme valtakunnallinen säätiö, niin pääsääntöisesti hankkeet ovat valtakunnallisia. Yes, hyvä, kiitos kysymyksestä. Katsotaan sitten vähän tuonne järjestelmään, että miten onnistut hyvässä hakemuksessa, käydään pääkohdat läpi siitä hakemisesta. Eli Lotta-apujärjestelmä osoitteessa lottasaatio.apurahat.net pääset kirjautumaan. Jos et ole ennen hakenut, niin rekisteröidyt sinne käyttäjäksi ja sitten saat sinne tunnukset. Se on tietoturvallinen järjestelmä, jossa tähän hakuun liittyvä vuorovaikutus ja maksatuspäätökset pyynnöt tehdään. Ja sieltä voit määritellä asetukset, että ilmoitukset tulee sitten sinulle sähköpostiin, kun sitä kautta tästä hausta teille viestimme. Löytyy siis tuosta osoitteesta. Ja sieltä sitten avataan se, maanantaina avautuu se yhteisöavustusten päähaku, ja siihen liittyen sieltä laitetaan, että tee uusi hakemus. Ja jos olet aikaisemmin hakenut meiltä, niin ne samat tunnukset edelleenkin sinne toimii. Mennään tähän hakemukselle. Ja tästä perustiedot kuntoon, eli kuka hakee, ja tässä päähaussahan nyt tilanne on sellainen, että voi hakea Y-tunnuksella. Eli yksityishenkilö tai työryhmä ei voi hakea, osakeyhtiö ja yhdistys voi hakea. Eli tämä on suunnattu nimensä mukaisesti nimenomaan yhteisöille. Eli sieltä ne hakijaorganisaation tiedot ja sitten hakijan yhteyshenkilön tiedot. Ja automaattisesti se antaa sitten sähköpostiosoitteeksi sen, mikä on sun rekisteröitymisen sähköpostiosoite. Ja tälle henkilölle, joka siellä yhteyshenkilönä on, niin tulee ne viestit sitten niistä päätöksistä, muistutukset raporteista ja niin edelleen. Eli tämän henkilön kanssa me sitten asioimme, kun tästä hakemuksesta jotain kysymyksiä tulee. Sitten siellä on lyhyt kuvaus siitä, ketä olette, mitä teette. Mieti siltä kannalta, että hakemuskäsittelijä ja käytännössä se arvioitsija, joka esittää sitten sitä että miten tämä hakemus menestyy, niin hakemuksia luetaan paljon, niin millä erotut niin, että se on mahdollisimman lyhyt. Ja kun tuossa keskustelimme ja arvioitsijoiden kanssa vielä ja pyysin heiltä vielä neuvoja, että mitä hakijan pitäisi tässä vaiheessa huomioida, kun hakemusta tekee, niin sanottiin, että mieluummin napakat selkeät tekstit kuin paljon. Eli se, että ihminen pystyy omaksumaan sen pienen määrän, niin mieti tähän, että niin kuin miten mahdollisimman selkeä esittely tulee. Että tämä on ikään kuin semmoinen hissipuhe, lyhyt hissimatka, ei vuorille kiipeävä hissimatka, eli hyvin semmoinen napakka esittely. Yes. Sitten tulee hankkeen otsikko. Tämä on tärkeä, koska tämä hankkeen otsikko kuvaa tätä rahoitettua kokonaisuutta, ja tämä otsikko kulkee koko ajan
sen hakemuksen mukana. Eli kaikissa niissä viesteissä, raporteilla, maksatuslomakkeilla, niin tämä otsikko on aina semmoinen niin kuin erotteleva tekijä. Ja se myöskin sitten, kun me tehdään se arviointi ja koonnos niistä, niin tämä otsikko on se, mikä siellä niin kuin näkyy sitten meille. Että jos meillä on yhteenvedossa useita eri hakemuksia, niin me näemme hakijan ja otsikon, kun me niistä keskustellaan, että mieti se hankkeen otsikko niin, että se mahdollisimman hyvin kuvaa sitä kokonaisuutta. Yes. No niin, sitten hankkeen tyyppi, yksivuotinen tai lyhyempi, jos on semmoinen rahoituskohde, joka on nopea projekti, tai sitten semmoinen niin kuin selkeä lyhyempi, tai sitten voi olla sitten monivuotinen tämmöinen yhteistyöhanke, jossa voi olla sitten 3–5 vuoteen sitten sovittu siitä rahoituksesta. Niin voi olla 2 tyyppisiä hankkeita. Molempia haemme. Ja sitten hankkeen arvioitu kesto, milloin alkaa, milloin päättyy. Ja sitten tässä kohtaa nyt tämä lähtee eriytymään, eli mikä on se tavoite, jota teidän hankkeenne edistää. Onko se kriisin kohdanneet suomalaiset lapset ja nuoret, lottien perinnön vaaliminen, naisten kouluttaminen kriisien varalle tai muu Lotta Svärd-säätiön tarkoituksenmukainen toiminta. Ja tässä sitten asia, että tässä kohtaa perustellaan se, että missä kohtaa meidän ja teidän tavoitteet yhtyy. Eli kuinka teidän hankkeenne voisi edistää näitä meidän tavoitteita. Eli tästä kun painaa kriisin kohdanneiden suomalaisten lasten ja nuorten avustaminen, niin tästä tulee kysymys. Perustele, miten haettava hankkeenne edistää Lotta Svärd-säätiön tavoitetta. Nuoremmat sukupolvet on kasvanut yhteiskuntavastuuta toteuttaviksi. Niin sitten tähän kuvataan se. Ja jos valitset lottien perinnön vaaliminen, niin sieltä tulee esiin kysymys. Perustele, miten haettava hankkeenne edistää Lotta Svärd-säätiön tavoitetta siitä lottien neuvokkuudesta. Tai naisten kouluttaminen kriisien varalle. Perustele, miten haettava hankkeen edistää säätiön tavoitetta, naisten maanpuolustusosaaminen saadaan paremmin yhteiskunnan käyttöön ja niin edelleen. Niin tämä on pakollinen vastaus, eli kuinka hanke edistää. Eli mikä on sen hankkeen päätavoite ja miten meidän tavoitteemme kohtaavat tässä kohtaa. Ja kirjoitin tähän nyt vielä ohjeeksi, että säätiötä varten ei tarvitse keksiä uusia hankkeita. Tästä on muutamia ennakkokysymyksiä tullut, pitääkö sen olla jotain uutta. Ei tarvitse, eli voi olla olemassa olevaa toimintaa tai sen tukemista, mutta meidän tavoitteiden ja arvojen pitää kohdata siinä hankkeessa. Vastaako se kysymykseen, mitä Lotat tekisi tänä päivänä jostain näistä näkökulmista? Sitten puhutaan vaikuttavuudesta. Kuinka monta henkilöä arvioitte, että tämä hanke tavoittaa? Niin siihen arvio siitä, että kuinka moni ihminen tästä hyötyisi tai miten laajalle ne vaikutukset leviää. Ja sitten tässä kohdassa tuohon edelliseen kysymykseen liittyen, onko hanke valtakunnallinen, alueellinen vai paikallinen. Ja kaikkia hankkeita voidaan tukea ja valtakunnalliset hankkeet sitten tosissaan ovat pääpainossa, mutta alueellisia ja paikallisia myöskin sieltä tuetaan. Ja tuosta kun painat alueellinen, niin siihen laitetaan, että mikä alue, jos on paikallinen, niin mikä paikkakunta. Eli alueellinen voisi olla vaikkapa Päijät-Häme ja toimitaan Päijät-Hämeen alueella. Paikallinen sitten taas, että se kohdentuu vielä tarkemmin, eli paikallinen, mikä paikkakunta, vaikkapa Lahti, että tämä on suunnattu lahtelaisille jollekin tietylle kohderyhmälle. Esimerkiksi näin.
No niin, eteenpäin. Sitten kuvaillaan, minkälainen tämä hanke nyt on. Ja tässä nyt mitä selkeämpi, sitä parempi. Ja oikeastaan taas siihen, että tästä tuli palautetta, että mahdollisimman niin kuin selkeästi kuvattu, että kuvaa mahdollisimman konkreettisesti, mitä te olette tekemässä ja mihin te käytätte tämän meiltä saadun rahoituksen ja miten seuraatte hankkeen tavoitteiden toteuttamista. Eli mitä tehdään, miten säätiörahoitusta käytetään ja sitten miten niitä tavoitteita, joita olette kuvannut, niin miten niitä toteutetaan. Ja hyvin selkeästi tähän laitetaan liitteeksi vielä erillinen hankesuunnitelma, johon voit sitten vielä tarkemmin, mutta tähän hakemukselle toivotaan, että tämä olisi niin kuin semmoinen, että se, joka sen hanketta arvioi ja pohtii, että esitetäänkö tätä eteenpäin, että siitä saisi niin kuin semmoisen yleiskäsityksen hyvin selkeästi, että mitä ollaan tekemässä, miksi ja mitä tavoitellaan ja miten niitä tavoitteita seurataan. Sitten tullaan kustannuksiin ja tämä hanke nyt, joka tässä oli esimerkkinä, niin oli useampivuotinen hanke ja nyt kuinka paljon haette rahoitusta Lotta Svärd-säätiöltä. Tässä esimerkissä on nyt, tähän tulee aina yksi luku, eli ekalle vuodelle tässä hankkeessa oli haettu 10, tässä 20, 30 ja 40 ja tämä hanke oli 4-vuotinen, niin tällaisella haulla nyt oli tämä hakija tähän laittanut. Tämä on lisättynä nyt tälle vuodelle, että jos viime vuonna olet hakenut, niin tätä ei ollut viime vuonna, eli tähän tulee sitten vielä tämän rahoituksen alle, jos kyse on useampivuotisesta hankkeesta, että lyhyt kuvaus sanallisesti, mihin haettu raha vuosittain käytetään. Ja tähän lyhyesti, että ekana vuonna toiminta käynnistetään ja haetaan siihen työntekijä. Toisena vuonna lasten ja nuorten hyvinvoinnin edistäminen. Tämä on nyt hyvin karkea esimerkki, mutta tähän lyhyesti, että miten eli tästä pitäisi saada käsitys, että tämän verran rahaa on haettu ja tähän se eri vuosina sitten käytetään. Lasten ja nuorten hyvinvointi, tuolla nyt vähän kirjoitusvirhe, tarkistakaa vielä itse sitten, että on hyvää suomen kieltä, että ei tarvitse ruveta tulkkia hakemaan. Ja sitten toiminnan vakiinnuttaminen tässä nyt, eli lyhyt kuvaus siitä, että mihin se käytetään. Ja seuraava kohta on sitten hankkeen kokonaiskustannusarvio, eli se, että onko nyt tässä on haettu tämän verran rahaa kokonaisuudessaan, mutta hakija on tässä arvioinut, että koko kustannus on esimerkiksi 175 000 €, eli haetaan myöskin sitten muualta rahoitusta tai siinä on jotain muuta omarahoitusosuutta. Ja sen jälkeen, kun kokonaiskustannukset ja säätiöltä haettava rahoitus on tuossa laitettu, niin sitten tulee hankkeen kustannuserittely, eli mihin kaikkeen sitä rahaa käytetään ja kuinka paljon. Ja tähän laitat sen kuluerän nimi. Tässä hankkeessa nyt esimerkiksi opiskelutarvikkeita 2 000 €. Sitten on kouluttajien matkakuluja, majoituskustannuksia, sitten on kouluttajien palkkoja, lippiksiä ja sitten on kurssitodistukset. Niin tähän viereen voit laittaa ruksin, että mihin sitä säätiön rahoitusta, meidän säätiön rahoitusta on tarkoitus käyttää. Eli siellä hankkeessa voi olla sellaisia osioita, joihin meidän säännöt ei taivu tai ei voi hakea tai teillä on jo joku muu rahoitus. Vaikkapa lippiksiin kurssilaisille on olemassa joku muu rahoitus, niin sitten siinä ei ole tuossa ruksia. Niin näitä voi laittaa riviin, mutta niin tämä on meille tärkeää, että me nähdään, että miten te olette ajatellut, että mistä kaikesta
siihen haettavan hankkeen kustannukset koostuvat ja miten te olette sitä miettineet. Ja ne eritellään tähän hakemukselle, mutta lisäperusteluja voi olla sitten siellä hankesuunnitelmassa tarkemmin. Ja kustannuserittelystä sitten siellä on vielä tämmöinen lisätiedot kohta, että voit tarkentaa tai perustella sitä, että mistä ne kustannukset koostuvat. Ja tähän on nyt laitettu, että nämä kustannukset perustuu siihen, että me ollaan pyydetty niistä tarjouksia ja sitten nyt kun haettiin kouluttajan palkkaa tässä hankkeessa, niin se, että tehdään työsopimus, josta maksetaan tällaisella ja tällaisella perusteella ja minkälainen se kokonaisuus on. Ja sitten tuossa luki, että on tarjousten perusteella tehty se arvio, niin sitten se löytyy sieltä hankesuunnitelman liitteistä. Näin. Niin tähän voi vielä sitten avata sitä, että sitä kustannuserittelyä halutessaan. No, sitten meitä kiinnostaa myöskin sitten, että onko hankkeella muita rahoittajia ja mistä se rahoituskokonaisuus koostuu. Ja tässä oli nyt sitten muuta rahoitusta haettu 29 000 ja yksityishenkilöltä oli saatu 8 000 ja se oli jo varmistunut. Ja sitten täällä on toiselta säätiöltä haettu rahoitusta 12 000, mutta siellä on hakemus sisässä, mutta se ei ole vielä varmistunut, niin tuossa ei ole ruksia. Eli kannattaa laittaa tähän myöskin sit se, että jos on muita tahoja, joista olette hakeneet, niin kannattaa laittaa. Sitten on vakuutusyhtiö myöntänyt avustusta, kaatuneiden muistosäätiöltä on haettu, mutta ei ole varmistunut, ja sitten pidetään tämmöistä omaa varainkeruuta, niin sitten siitä on arvio, että siitä voisi jotain saada. Ja tästä tärkeänä huomiona, että kun moni hakee useammalta säätiöltä, niin me käymme keskustelua mahdollisesti sitten hankkeesta muiden säätiöiden kanssa, että saatamme vaihtaa ajatuksia hankkeista. Yes. Sitten taustatiedot vielä viimeisenä, eli sitten liitteet, hankesuunnitelma, eli vapaamuotoinen, jos haluatte vielä täydentää. Eli toivomme tosissaan, että hakemus on aika napakka ja siinä on kerrottu sillä tavalla yksinkertaisesti, että arvioitsija saa niin kuin käsityksen siitä, että mitä tässä ollaan tekemässä, miksi, miten meidän tavoitteet kohtaa, mitkä ne tavoitteet on, mihin sitä rahoitusta käytetään, että se tulisi tässä hakemuksella hyvin selkeästi ja sitten hankesuunnitelmassa voi avata sitä sitten vielä tarkemmin ja perusteellisemmin. Pakolliset liitteet yhdistyksiltä on tilinpäätös ja toimintakertomus. Ja laittakaa mukaan viimeisin tilinpäätös, joka teillä on. Ja jos vuoden 2025 tilinpäätös ei ole vielä valmistunut, kun haku päättyy, aika monella se sinne huhtikuun loppuun menee, niin sitten allekirjoitetun tilinpäätöksen voi laittaa vielä sitten seuraavalla viikolla, eli 4.5. saakka voi lähettää, vaikka palautatte sen hakemuksen meille arvioitavaksi sen haun loppuun mennessä, niin viime vuoden tilinpäätöksellä voi täydentää sitten vielä tuon toukokuun alkuun saakka. Näin. Ja sitten voi olla myöskin muita liitteitä, mutta ne ei ole pakollisia. Mutta ilman näitä liitteitä niin hakemusta ei voi palauttaa, että ne jää sitten tuossa punaiselle siellä järjestelmässä. No niin, tosissaan päätökset tehdään toukokuun loppupuolella. Todennäköisesti nyt suunnittelemamme aikataulun mukaan viikolla 21 ja sitten viikolla 22 ilmoitamme sitten niistä aikaisintaan siitä haun päättymisestä, että siinä on jonkun verran aikaa, mutta se, että tosiaan
se arviointiprosessi ottaa oman aikansa, niin sitten vaan malttia siihen, että kaikki hakemuksen aikataulussa jättäneet varmasti sen vastauksen sieltä saavat. Ja mä palvelen tässä sisältöön liittyvissä kysymyksissä, mutta oikeastaan tuossa nyt se säätiön tarkoitus ohjaa sitä, että mihin voi hakea. Mutta sitten, että jos hakemuksen täyttämiseen liittyviä kysymyksiä, teknisiä asioita tai miten tämä järjestelmä toimiikaan, niin meidän palvelukoordinaattori Heli Niemelä vastaa meillä siitä järjestelmästä ja Helin tavoittaa sähköpostista heli.niemelä@lottasäätiö.fi ja myöskin sitten tuosta puhelinpalvelun 86 loppusesta numerosta, niin tuo numero menee suoraan sitten Helille, jos haluatte jotain kysyä, niin Heliin kannattaa sitten haun aikana olla yhteydessä. Tässäpä oikeastaan nyt kaikki. Nyt kysymyksiä, olkaa hyvä. No, täällä on tänne questions and answers puolelle laitettu muutamia kysymyksiä. Ja täällä on nyt ensimmäisenä Sanna Nupponen kysyi, että painotetaanko vaikuttavuudessa yhteiskunnallista vai yksilöllistä vaikuttavuutta? Ja sitten siihen jatkokysymys myöskin sitten, että lähetetäänkö myös kielteisen päätöksen saaneille yhteisöille päätös? Kyllä, kaikille lähetetään tieto siitä, että miten sen oman hakemuksen kanssa on käyty, eli mitään hakemuksia ei jää meille järjestelmään tämän haun päätyttyä niin kuin sisään roikkumaan, että kaikille tulee päätös. Ja oikeastaan me arvioidaan sitä vaikuttavuutta suhteessa noihin mun esittämiin tavoitteisiin, niin se on se vaikuttavuus, mitä me haemme. Joo. Sitten Paula Ylikulju kysyy, että paljon puhutaan varautumisesta. Voiko varautumiseen liittyvään tiedottamiseen tai muuhun varautumiseen liittyviin toimenpiteisiin hakea rahoitusta? Nyt voit avata mikrofonin. Mä nyt ihan päässyt kiinni, että mitä varautumiseen liittyvään tiedottamiseen tai muuhun varautumiseen liittyviin toimenpiteisiin. Voiko niihin hakea rahoitusta? Joo, siis se naisten kouluttaminen kriisien varalle on siellä se sääntöjen mukainen, niin sen puitteissa voi hakea. Vastasinko riittävän selkeästi? Sitten Sääksmäen reserviläiset kysyy, voiko yhdistys hakea useampaa hanketta. Heillä on yksi nopea hanke ja toinen, joka olisi pitkäaikaisempi koulutuksellinen hanke. Joo, kyllä voi hakea, eli silloin vaan erilliset hakemukset molemmista. Niin kyllä voi hakea useampaan eri hankkeeseen. Joo. Ja jatkokysymyksenä oli, että jos hanke tavoittelee kaikkia lottien tavoitteita, niin voiko valita sekä perinnön vaalimisen, koulutuksen ja lapset samaan hankkeeseen, vai pitääkö se vain kuvata siihen tekstiosaan? Voiko valita useampaan? Ei voi, että se on järjestelmäteknisistä syistä. Se voi koskettaa laajemmin, joka voi olla ihan hyväkin asia, mutta valitkaa sieltä se, että mitä se eniten teidän mielestä, mitä tavoitetta se eniten palvelee. Ja sitten voitte siihen hakemukselle niin kuin täydentää, että tämä itse asiassa liittyy myöskin sitten säätiön näkökulmasta näihin ja näihin. Että jos se on sekä lapset ja nuoret että maanpuolustus ja lottien perintö, niin mikä niistä se on eniten, ja sitten hakemukselle avaatte, että mitä kaikkea muuta siinä on. Hyvä kysymys. Ja seuraavana Eero kysyy, että riittääkö tavoitteeksi lasten ja nuorten kasvattaminen yhteiskuntavastuuseen, vai pitääkö kyseessä olla kriisiä kokeneiden lasten ja nuorten tukeminen? No tästä ollaan keskusteltu tosi paljon. Oikeastaan
Ei tarvitse olla, se on sääntöjen kohta on, se oikeastaan lukee molemmat nyt siellä säännöissä, että kriisin kohdanneet Suomen kansalaiset, ja sitten siellä avataan vielä sitä, että lasten ja nuorten kasvattaminen yhteiskuntavastuuseen, niin ei tarvitse olla hakemukselle, että on akuutisti kriisin kohdannut lapsi tai nuori. Voi olla myös ennaltaehkäisevää työtä, mitä aika moni lapsiin ja nuoriin kohdistuva hanke myös on, että se ennaltaehkäisee sitä kriisin kohtaamista, niin se riittää kyllä. Joo. Sitten seuraavana on Iina Leppäaho, joka on kysynyt, että toivotaanko mieluummin, että hakijayhteisöllä on vain yksi hakemus, vai voiko sama hakija jakaa hakunsa useampaan haettavaan hankkeeseen ja saada rahoitusta useampaan hankkeeseen. Tähän aikaisemmin oikeastaan tuli jo vastaus. Joo. Tässä oli esimerkkinä, että niin kuin samaan teemaan kautta tarkoitukseen haettava avustus, mutta se kohdistuu useampaan eri tapahtumaan. Niin, että onko yksi hakemus vai useampi sitten niin kuin se, mitä toivotaan. Joo, mä luen ton kysymyksen tuosta vielä. No, jos on sama teema tarkoitus, mutta eri tapahtumia, tuossa kannattaa nyt miettiä, että mikä on sen arvioitsijan kannalta niin kuin järkevää, että kannattaako siihen samalle hankkeelle tehdä useampi tapahtuma, jos se tavoite kuitenkin siinä on yksi. Eli tuossa mä vastasin jo aikaisemmin, että jos on selkeästi erilaiset hankkeet, niin voi olla useampi hakemus, mutta jos se on niin kuin samalle tavoitteelle, niin sitten mä ehkä miettisin, että onko järkevää kuitenkin niin kuin hakea se yhtenä rahoituksena ja jakaa sitten tapahtumat niin kuin eri niin kuin hankkeen eri kohdiksi. Niin joo, voi olla myös yksivuotinen ja monivuotinen hanke, kuten tuossa äsken tuli. Mutta mietit, että onko se samaa tavoitetta. Jos se on samaa tavoitetta, niin silloin mä tekisin siitä yhden hakemuksen. Koska silloin se on niin kuin meidän arvioitsijalle niin kuin helpompi, että se ei käy sitä samaa asiaa niin kuin moneen kertaan läpi. Että näin, joo. Sitten oli vielä Janika Hautaviita kysynyt, että saako hankkeelle palkata tai saako hankkeelle palkattava työntekijä olla alle 18-vuotias? Eli jos he haluaa palkata esimerkiksi 1-2 nuorta toteuttamaan niitä hankkeen toimenpiteitä, niin onko meillä siihen? Jos se työlainsäädännön puolesta niin kun on sellainen hanke, jossa voi olla alaikäinen tekemässä, niin ei ole mitään estettä, että miksi ei, että erinomaista, että palkkaamme nuoria työhön, kunhan se täyttää sitten ne nuorille suunnatun työn niin kuin lainsäädännölliset puitteet, se työn tekemisen olosuhteet. Siinä oli tosissaan kaikki kysymykset, nämä materiaalit, sekä tuo Annen esitys että sitten tämä tallenne tästä webinaarista, niin laitetaan sinne meidän yhteisöavustussivuille sitten näkyviin. Sieltä voi sitten ladata tai YouTuben kautta katsoa uudelleen sitten webinaarin, mikäli näin haluaa, ja materiaalit sinne myös sitten näkyville, niin voitte niihin tutustua. Kyllä, ja mikäli jäi vielä jotain kysyttävää, niin voi laittaa sähköpostia esimerkiksi, ja Helin kautta ohjautuu myös minulle ne varsinaiset hakuun liittyvät kysymykset. Kiitos teille kaikille ajasta, ja toivotan onnea ja menestystä hakuun, ja toivon hyvää yhteistyötä tulevien hankkeiden parissa, ja me palaamme sitten ensi viikolla, jäämme odottamaan, mitä kaikkea
mitä kaikkea hyvää me voimme yhdessä saada aikaiseksi. Kiitoksia. Ja kiitos myös minun puolesta.